Huomenta ja tervetuloa vihdoinkin arkivlogin pariin. Tässä on aika paljon ollut taas kaikkea meneillään elämässä. Katsotaan, jos meihin tämän videon aikana jonkin verran käydä läpi. Ainakin jos huomaatte, että taustalla on vähän jotain erilaista kaappia, niin oon kuvannut tässä sisustusvideota ja mä en tiedä, tuleeko se ennen tätä videota vai ei, mutta te tiedätte sen varmasti tässä vaiheessa. Mä laitan pikkasen aurinkorasvaa, koska mä oon nyt lähdössä tekemään jotain ihan super kivaa ja jännää liittyen ratsastukseen, niin mä kerron teille sitä autossa. Mun äiti ja sisko tulee ihan kohta tähän hakemaan mut, niin. Hei! Oi koti! Varo vähän! Se, mitä siis tänään nyt tapahtuu, on, että me ollaan lähdössä tallille, niin kuin varmaan arvasittekin, mutta ei sille tallille, jossa meidän oma hevonen Unix on, vaan ratsastuskouluun. Ja ne, ketkä ei ole seurannut mua tai tiedä meidän niin kuin hevostilanteesta sun muuta, niin me ostettiin tosiaan syksyllä tämmönen nuori hevonen. Ja hän on siinä vaiheessa koulutusta, että mua tai äitiä ei voi edes laittaa sinne selkään nyt vielä, vaan Tini on ainoa, joka on sillä ratsastanut ja sitten sillä on käynyt tällaisia ratsuttajia. Mutta tavoite on se, että tässä niinku kevään aikana niin mä ja äiti voitaisiin myös alkaa ratsastaa Unixillä. Ja joskus tulevaisuudessa mun haave on se, että mä voisin alkaa taas edes pikkasen menee esteitä ja ehkä johonkin pieniin estekisoihin sun muuta. Just for fun, ei silleen niinku liian tavoitteellisesti. Mut niin jotta niinku mä voin mennä Unixin selkään, se vaatii sen, että mä saan mun lihaksia parannettua ja takaisin silleen, että mä pystyn oikeasti sitten myös olla traumatisoimatta sitä hevosta. Ja myöskin mun omat taidot on hieman ruosteessa, koska mä en oo 10 vuoteen kunnolla ratsastanut. Että mä oon käynyt vaan muutamilla tunneilla siellä täällä tai ratsastusleireillä. Ei tästä auta muu kuin lähtee taas pohjalta ylöspäin. Ja sen takia niin me ollaan äidin kanssa käyty aina välillä tämmöisillä 2 eri tunneilla ratsastuskoulussa niin, että me saadaan molemmat ylläpidettyä ja parannettua meidän taitoja ja myös lihaksia niin, että me päästään toivottavasti tässä jo ihan parin kuukauden sisällä aloittaa Unixilla ratsastus. Hei, onko täällä lisää koiria? Oikeasti kattokaa miten ihana sää. Keskustassa satoi lunta just ennen kuin lähdettiin ajaa. Tässä on Goldie, mun ratsu tänään. Hei! Moi! Kommentoikaa muuten, jos teitä kiinnostaa tällaiset heppajutut. Miksi toi näyttää jotain undulaatilta? Tuolla on tyyli keltainen pää. Kuvaa sitä, ei se ehkä näy. No ei se kyllä näy. Mennään nyt zoomaan ihan. No nyt voidaan just iväg. Mut niin, olisi kiva tietää, jos teitä kiinnostaa tällaiset hevosjutut vai ei, koska tää on aika paljon mun elämää tällä hetkellä. Nyt mä oon harjannut valmiiksi. Voit sä ottaa sun taskuun vähän näitä juttuja. Ja nyt laitetaan satula. Tää on vähän herkkis. Ja tällä sen takia laitetaan esim. Tänne alle nyt tää romaani. Jos joku olisi ollut nyt kommentoimassa, että se on toisinpäin laitetaan. Koska sen takia välillä mua stressaa tehdä hevosista sisältöä, koska ihmiset on niin silleen vähän sama kuin jossain koiranpentujen tai lasten kanssa, että kaikesta halutaan aina huomauttaa ja sanoa ja näin. Niin joo. Aloitetaan vähän, kun nostaa selkään. Tää on tosiaan Sulbackan talli. Ja Tinni sanoi just, että näillä hevosilla voi siis myös kisata. Että esimerkiksi silloin joku tuttu, joka on just tällä Goldilla kisannut kouluun. Niin täällä voi siis silleen käydä tunneilla, mutta myös niin kuin valmentautua
tietyn hevosen kanssa ja sitten kisata sen kanssa, jos talli antaa luvan. Uusi voltti. Vähän laaja siellä. Kiirehdi kääntämään siellä keskihalkassa. Ajattele kulutusta tänne päin. Vakennut pohja. Jaa, nyt oli paljon. Että siinä on enemmän niinku kuulelta ja aikaa ajatella sen voltin aikana, että eri aseet. Hiljaa päästään sen pidemmän kaulalla, mutta säilytä tuon tasapainon tästä. Ja annan vähän tilaa siellä oikealta. Taas jaksa vielä loppuun saakka. Tarvita ajatella sen askel pituuden niin vähän pienemmäksi. Ei isoa askel pituutta, vaan vähän pienen välillä. Tiina, miten sun mielestä mulla meni? No tosi hyvin. Mun mielestä on niin kiva niinku, että etenkin kun toi Goldi on niin opettavainen, että se antaa oikean reaktion, kun sä osaat pyytää. Niin. Kun osaa pyytää, niin mun mielestä oli tosi hieno nähdä, että sitten sä voit itekin oivaltaa, että jos mä teen näin, niin sit mä saan sen jutun, mitä mä haluan. Jep. Niin oli kiva nähdä se kehitys niin tunnin aikana. Joo, toi oli kyllä tosi kivaa ja meni paljon paremmin kuin mä oletin. Koska viimeksi mulla oli eri hevonen ja se oli tosi paljon niinku hitaampi, että mä tykkään hevosista, jos on edes vähän silleen herkempiä avuille. Nyt laitetaan tästä pois vähän näitä juttuja. Täällä on ihanaa tälleen niinku järjestelmällistä kaikkea. Kaikilla on tässä niinku samanlaiset huovat, samanlaiset viltit. Kylmäsuojat on täällä, pidettiin just takajalkoihin noita ja näin, mut vitsi, ratsastus on niin kivaa ja sit kun joka kerta mä muistan niin paljon asioita, koska mulla on täysin mun lihasmuistissa kaikki mitä mä teen, mut en mä muista, jos joku kysyisi, okei, miten sä lähdet nyt tekee tällaista, mitä me tehtiin takaosan käännösjuttuja kanssa. Etuosan käännös. No en mä muista mitä me tehtiin just tätä, en mä tiedä mikä se termi on, mä tiedän vaan, mikä se juttu on, mitä tehdään ja about mitä mun lihakset tekee, mutta jos mun pitää step by step alkaa niinku selittää, niin mä en osaisi tehdä sitä. Toi oli kyllä tosi kiva, että tää opettaja kanssa niin selkeästi antaa niinku ohjeita, että nyt tosta toi oikealle pidetään ja nyt vasemmalla tää hetki, niin annat nyt merkin ja bla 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 bla, niin joo, mutta katsotaan miten kipeät lihakset on sitten huomenna. Heippa! Kiitos tunnista! Oli kivaa. Paras välipala ikinä. Kaikki, ketkä tuntee mut, tietää, että mulla on oikeasti aina kaikissa mun laukuissa, autossa sun muualla tällaisia niinku vauvan ruokia. Ja varsinkin nämä puurot on niin hyviä, koska ne on niin helppo syödä. Nämä säilyy pitkään, ei tarvitse olla niissä jääkaudissa. Ja tää ei ole mainos, trust me. Mikään vauvan ruokafirma ei valitsisi tehdä yhteistyötä lapsettoman sinkkuihmisen kanssa. Tämä on lähin kosketus lapsiin ja perhe-elämään, mikä mulla on. Tule vaan! Hyvä! Joo! Missä? Oi ku kiva pusu. Siis mä en edes halua tietää miltä mä näytän nyt. Mä otin kypärän pois ja ollaan ajettu seuraavalle tallille, eli tänne missä Unix on. Hei Juni, hur går det? Hur går det gubbisen? Joo. Unixilla on tänään vapaapäivä, niin ihanasti. Niin noin menee taluttaa sitä. Me harjoitellaan sen kanssa tämän pellon ympäri kävelemistä. Ollaan treenattu sitä tässä jonkin aikaa ja se on koko ajan parempi, mutta kun se on niin tämmönen nuori hevonen, niin sillä on ensinnäkin persoonaa. Hän on aika dramaattinen, mutta sitten myös se, että hän on vähän epävarma ja ei ole tottunut, näkee niin paljon eri ympäristöä tällaista. Ja mä saan koiravastuun ulkoiluttaa näitä.
Tää on maailman paras fiilis, kun aurinko paistaa. On ihan hiljasta, paitsi vähän kuuluu linnunlaulua. Tällaiset maisemat. Oi. Hei, mitä Bambi löytää? Ei missään nimessä. Jätä! Siis onks tää joku luu? Herra Jumala. Herra Jumala, hyi! Vettä! Vettä! Johannusti, kato! Kato! Bambi tulee juomaan lisää. Akku loppui tästä kamerasta tuolla tallilla, niin mä en ehtinyt sanoa yhtä juttua, joka mulle tuli mieleen, että musta on ihan sika mielenkiintoista, miten allerginen mä olin silloin, kun mä asuin ulkomailla, niin heinälle ja kaikille pölylle ja näin. Et mä en ole koskaan ollut niin kuin koirille tai hevosille allerginen, mutta se ympäristö sisältää tosi paljon kaikkea muuta, mikä saattaa aiheuttaa niin kuin reaktioa. Niin heti sen jälkeen, kun mä muutin pois Pariisista, niin mulla loppu melkein kaikki mun allergiaoireet, eli ei vaan tallilla, jossa ne yleensä on ollut tosi vahvat, vaan myös esim. Mulla on siitepölyallergiaa, että keväällä alkaa kutisee silmät, kesällä nimenomaan just kun heinä kukkii tai mitä liian, niin on ollut tosi pahat oireet. Niin mä en tiedä, että mistä se johtuu, että Pariisissa varsinkin se triggeröi niin paljon näitä mun allergiajuttuja. Ja mä olin siellä myös koko ajan kipeä. Mulla oli poskionteella tulehdus varmaan yli 6 kuukautta. Ja just kaikki mielenterveysjutut meni tosi pahaan jamaan siellä. No äiti on lääkärinä, sä voit sanoa, että onko se niin kun, että on huonompi ilma vai että mun asunnossa ehkä oli hometta sit kuitenkin. Ja sitten se, että mä en altistunut siellä millekään luonnolle. Paras hetki, kun pääsee tallin jälkeen ostaa kaikki hyviä ruokia. Mä ostin perunamuusia ja kanaa, ja sitten mä teen pienen salatin. Niin mä syön, kun mä pääsen kotiin. Mulla on tänään vielä illalla toi Go Studio-treeni, joka on uusi tämmönen. Se ei ole niinku Reformer Pilatesta, mutta se on jotain vähän vastaavaa. Niin mun kaveri kysyi, jos mä haluan tulla testaa sitä sen kanssa, niin tänään on ollut kyllä aktiivinen päivä. Siinä on jokaisen 90-luvulla syntyneen Mimmin unelma. Oikeasti mä oon ihan obsessoitunut näihin matcha crewn juomiin. Mä otin nyt tämmösen, missä on karamellia, mutta normaalisti mä otan semmosen mansikkamatchan, jossa on sellaista vähän niinku mansikkakermavaahtoa. Nämä matchat on kyllä niinku tän vuosikymmenen rebrändätty Starbucksin frappuccinot. Ihan yhtä epäterveellisiä, kun niihin laittaa nyt kaikkia siirappeja sun muita. Mut sit koska se on tehty matchasta, joka on vähän niinku vihreät teetä, niin sit se on mukavasti niinku parempi. Mutta en tiedä, mut mä juon noita siksi, koska ne on hyvän makuisia ja mulla tulee hyvä fiilis. Ja sä luulet vielä, että sä tuut sen viitosta helposti. Se ei voi kuitenkin asento lepo. Tää tuntuu myös ei siltä, että täyttää itse 40, mutta jotenkin siinä realisoituu kauheasti se, että okei, niin, että jotenkin, että se, että sinä olet nyt 40-vuotias tosiaan se, kun me ollaan aloitettu tekee, niin... Kello on 18.30. Puolen tunnin päästä mun täytyy viimeistään alkaa vaihtaa vaatteita ja lähteä tonne illan treeniin. Ja mä yritin tässä äsken taistella tällaisen kovalevyn kanssa, koska mun olisi tänään pitänyt antaa tälle TV-firmalle näitä klippejä, mitä mä oon itse kuvannut tällä kameralla. Niin mä yritin siirtää mun kovalevystä niiden kovalevyyn näitä klippejä. Mutta mä en saa toimii. Se sanoi, että siinä on joku niinku suojaus
päällä, joten tää tarkoittaa sitä, että mulla vapautuu tästä puoli tuntia, kun mä voin hetken vaan vakaa, joten ei haittaa mua. Siis oikeesti tää on niin ihanaa, että täällä on edelleen näin valosaa tähän aikaan illasta. Kello on nyt 19.24 ja vielä nyt kun mä ajan tänne niinku Kaiverin suuntaan, niin mulla tulee jotenkin ihan super ihana semmonen odottava fiilis ensi viikon keskiviikkoa ja torstaita varten, jolloin on vappu. Koska mulla on nyt tosi kivoja suunnitelmia ja vaikka vappu ei ole oikeastaan ikinä ollut semmonen juhla, mitä mä oon hirveästi odottanut tai mitä mä oon koskaan juhlinut kauheasti, koska mun kaveriporukoissa niin meillä ei ollut mitään tiettyjä perinteitä. Niin sit monesti mä oon ollut vappuna viime vuodet ulkomailla, et en oo todellakaan lentänyt Suomeen sitä varten. Tai sitten mä oon ollut mökillä. Mut nyt mulla on sekä keskiviikolla että torstaille kivoja suunnitelmia. Mä menen varmaan keskiviikkona teurastamolle, siellä on joku tämmönen tanssitapahtuman juttu, mihin mulla on nytten moni kaveri menossa. Ja sitten torstaina mun yksi kaveri järkkää brunssin. Ja sen jälkeen mennään Kaivariin ja sitten ehkä mattolaiturille illasta. Ja nää on oikeasti niin tällaisia jotenkin Suomi-kore-juttuja. Ja nyt mä ajan just itse asiassa tän mun vanhan asunnon ohi. Mulla oli vuokralla tässä Kapteeninkadun ja sitten tän, onks tää Merikatu kulmassa asuntoa, joka oli niin ihanaa. Oikeasti jossain toisessa elämässä niin mä ostan asunnon täältä Kaiverista, mutta siihen täytyy kyllä löytää joku, kenen kanssa puolittaa kulut tai tehdä vielä pikkasen enemmän duunia. Tuolla mä asuin 4. kerroksessa. Merinäköala oikeasti. Okei, löydetty perille ja siis kattokaa tätä laitetta. Mä oon ajatellut, että tää olisi about yhtä iso kuin toi Reformer-laite, mut siis tää on melkein 2 kertaa mun pituinen ja kaikki tietää, että mä oon aika pitkä. Siis apua. Mä istun autossa parkkihallissa ja oon niin rikki, väsynyt, että mä en jaksa kävellä edes mun asuntoon sisään. Voin sanoa, että mä en oo oikeesti ikinä mun elämässä kokenut mitään noin rankkaa. Mä sanoin tänään aikaisemmin mun Instastorissa, että ratsastus on rankinta ikinä, mutta mä perun mun sanat, koska tämä oli rankinta ikinä. Kertokoot se, että me aloitetaan tunti jollain 2 minuutin lankulla, jossa on vielä niin kuin paino siinä kärryssä silleen, että meidän pitää jaksaa käsillä pitää sitä kärryä niin kuin edessä. Ja tämän jälkeen meillä ei edes ollut mitään taukoja, vaan suoraan samasta lankkuasennosta, niin sitten heilutetaan jalkoja, sitten heilutetaan käsiä ja bla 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 bla, että oikeasti silleen
Janina, kenen kanssa mä olin tuolla, ehkä muistajat muistaa Pyjamabile podcastista, mun eka podi ikinä, missä mä olin mukana, niin tämä Janina kutsui mut tänne sen kaa, ja se sanoi, että tää tulee olemaan tosi rankkaa, mutta en mä ajatellut, että on silti näin rankkaa, koska kyllä mä oon silti urheilullinen ihminen, mutta tuolla oli ihan semmoinen fiilis, että mä en olisi ikinä treenannut mitään. Mun on pakko näyttää teille. Mä ostin eilen Ikeasta tällaisia säilytyslaatikoita. Mulla oli aikaisemmin tässä kaapissa lakanoita, siis ihan sikin sokin, niin että ne ei mahtunut tänne kauhean hyvin. Ja sit mulla alkoi koko ajan kertyä tähän yöpöydälle enemmän ja enemmän just jotain vitamiineja, meikinpoistoaineita, hiusöljyä ja sun muuta. Ja se ärsytti mua. Niin, nytten mä siistin tän ja sitten mä sain nyt tänne näin kivan tämmöisen tilan ja hyödynnettyä tämän pikkuhyllyn kirjoille. Ja täällä on sitten lakanoita. Mun pitää ostaa vielä 2 lisää, koska mä en osannut arvioida, että niin kuinka paljon tänne mahtuu ja miten paljon mä tarviin. Niin tähän ylähyllylle mä laitan sitten vielä 2. Mutta on kyllä niin ihanaa, että tänne on alkanut tulemaan säilytysratkaisuja, koska mulla on ollut täällä tosiaan vaan nämä vanhat kiintokalusteet. Selitän siinä sisustusvideossa sitten enemmän tästä tilanteesta, koska niin kuin näette, niin tämä ei ole jäämässä näin. Ja tuolta näkyy toi kaappi nyt niin kuin yläpuolelta. Tää tullaan maalaamaan samanväriseksi kuin toi. Tästä puuttuu vetimet. Toi ei tule ole näin lähellä sänkyä, vaan sitten se menee niin kuin tonne. Että tässä on aika paljon kesken. Mutta näen jo tämän mun vision, että tää tulee toimii. Mut yksi asia kerrallaan, koska olen PAATM. Nyt mä oon vaan pihistellyt tosi paljon mun omasta elämästä, kun mulla on ollut tosi paljon lisäkuluja tästä taloyhtiöstä, koska siis tässä on ollut vuoden sisään vesivahinko, joka on ollut tyyli kaikissa muissa asunnoissa, paitsi mun asunnossa, niin mä oon joutunut maksaa ihan sikana kaikkien muiden asuntojen rempoista, kylppärirempoista, mutta mun asuntoon ei ole tehty kylppäriremppaa. Ja mullakin on tuolla maali lähtee noista kaakeleista ja kaikkea, joka ärsyttää mua, niin mä olisin mieluummin nyt maksanut omastakin kylppärirempasta. Mut ei. Ja sitten, eikä siinä vielä kaikki. Toisessa rapussa oli tyyli loppu- vai alkuvuodesta tulipalo jossain varastossa tyyliin, josta myös on tullut todella paljon lisäkustannuksia, mitä koko ajan niin kuin pitää niin kuin maksaa joku 1 000 ekstraa. Ja sitten viime kuussa oli 1 000 jostain taloyhtiöjutuista ja sitten oli niin kuin ekstra yhtiövastike joku päälle 400 € plus mun kaikki omat kulut, autolaina, asuntolaina, vakuutukset, wifit, puhelinlaskut, ruokaostokset, kaikki. Että silleen mä nostan kuitenkin ihan hyvää palkkaa, mutta mulla on koko ajan rahat lopussa. Mulla on oikeasti 4 € mun käyttötilillä tällä hetkellä. Niin mä oon joutunut käyttämään mun luottokorttia, mitä normaalisti mä en ikinä käytä, koska mä en halua ostaa mitään, jos mulla ei ole just silloin varaa siihen. Ja sen päälle, niin mä oon yrittänyt edistää tässä näitä asuntojuttuja, eli just näitä kaappeja. Ja mun pitäisi maksaa urakoitsijalle poistattaa toi hana tuolta myös, joka maksaa taas monta tonnia. Oikeesti. En hirveän usein puhu tällaisista asioista, mutta varmaan aika moni voi samaistua tässä maailmantilanteessa sun muuten, varsinkin jos on yrittäjä, niin ei voi ihan liian itsestäänselvänä ottaa hyvää rahatilannetta.
Hei, kiitos ihan super paljon, että sä katsoit tämän vlogin. Mun piti alun perin yhdistää myös seuraavan päivän videomatskut tähän videoon, mutta koska tästä tuli jo 25 minuuttia, niin mä ajattelin, että mä jaan tämän mieluummin. Eli 2 päivän päästä tulee sitten toinen osa tästä näin, jossa mä käyn äidin kanssa muun muassa brunssilla ja sitten kauppatorilla ekaa kertaa tänä vuonna. Mä menen iskän kanssa golfaa ja sitten siellä mä kerron kanssa tästä mun golf-tapahtumasta ja naisten niin kuin yhteisötapahtumasta, jota mä oon järjestämässä 7.6. Niin olisi ihanaa, jos haluat painaa ilmoituskellokuvaketta, niin sä et missaa, kun tää video tulee. Ja muistakaa myös, jos tykkäsitte tästä videosta ja siitä, jos nyt saan tästä motivaatiota jatkossakin tehdä tällaisia arkivlogeja, painaa tykkäystä ja jättää kommenttia. Ihanaa, kun katsoit ja kivaa viikkoa. Moikka!